Moikka vaan taas kaikille, se on Poliisi 264. Mutta vain Maisun Merkaarin parissa. Tää on tosiaan mun Save esittelyvideo. Winterguard käytössä. Tässä vähän tämmönen decorationi. Kilivermeet. No, ruokaa vähän tällä peruskampetta. Satsuma, mutta ilman rekisterikilpeä. Ei ole mitään muuta ajoneuvoa kuin nämä kaksi. Ihan stokkisatsuma siis. Ja tämmöstä löytyy. No ton pitäisi olla hyllys, mutta se on jostain syystä tippunut. Ja joo. Ei oo modeja käytetty, et huijausta. Siis, niin. Koska on mortaalinen. En mä halua käyttää tässä mitään modeja. Jos te haluatte tän, niin mä voin antaa tän. Tehtävin on tää mummujuttu. Sitten tää heinäpaale. Joo, ei muuta.